Tervehdys. Oli tarkoitus ihan tämmönen videosarja kuvata tämmöstä ihan mielenkiintoista tekniikan vaihdosta. Itellä ainakin mielenkiintoinen ja pakko ollakin, kerta tämmöstä nyt rupeapaa tekemään. Elikkä tässä olisi elinten luovuttajana olisi tämmönen 2008 vuosimallin Kia Sorento. Semmonen 500 000 rapiat ajettu ja sitten se tekniikka olisi tarkoitus ruveta istuttamaan tähän vuosimallin 85 Toyota Hiluxiin. Ja Hiluxin historia sen verran, tää on ollut jo 10 vuotta mulla tää auto ja rakensin silloin tän offikäyttö, ihan tieliikennepeli. Silloin tuli kaaret ja aika raju muokkausta oli korissa, se lyheni ja alustat muuttui ja tekniikka muuttui vähäsen silloin, niin, mutta ei paljon. Että tässä oli alun perin 2,4 litrainen vapaasti hengittävä dieselmoottori ja sitten siihen tuli vaihtuu tuo 2LT turbo pakosarjoinnin ja syöttöpumppu, että käytännössä 2LT-kone tällä hetkellä paikalla ja sehän tuottaa semmoset repivät 70 hevosvoimaa, noin arvio, että mut kyllähän se kuletti tässä ihan se 10 vuotta. Pari vuotta sitten meni kannen tiiviste ja tää on ollut tämmössä pihakäytössä nyt pitemmän aikaa olikin ja sitten jää vähän motivaatio hakemaan, että mitäs tälle nyt keksittäisiin, että voima olisi kiva olla pikkusen enemmän ja vaihdettaisiko tekniikkaa jostain ja sitten idea lähti silloin, että tämmönen Kia Sorenton tekniikka saattaisi olla ihan mukava, vähän nykyaikaisempi tekniikka siitä ja voimaa vähän enemmän. Ja Hiluxissahan tämähän on niinku manuaalivaihteinen. Tässä on sitten ihan jakoluota sitten, kuten näissä yleensäkin on perässä ja sieltä löytyy takapotku ja noppeanelikko ja hiasnelikko ja hittaalle puolelle on vielä laittu tiheämpi välitys, että se on ihan offikäytössä hyvä, niin pystyy vähän niinku hiippailemaan sillä autolla ja ei kytkintäkään rasita niin paljon, ei tarvitse liirralla niin paljon sen kytkimen kanssa. Ja kytkimestä puheen ollen, niin tämähän on tää Sorento, niin tämähän on automaatti ja tästähän löytyy 2,5 litrainen turbodiesel ja tämähän tuottaa semmonen noin 170 hevosvoimaa. Että siinä nyt vähän paremmin luulisi tuon Hiluxinkin liikkuvan sillä koneella. Ja tosissaan automaatti ja tarkoitus oli sen oma jakoluotakin ottaa käyttöön ja ihan tästä autosta purettaa nämä omat sähkösarjansa, piuhasarjat, missä on moottoriohjaukset ja laatiko-ohjaukset ja ynnä muut, niin ne purettaisiin pois ja saataisiin istutettua sitten tuonne Hiluxin konehuoneeseen. Tämä projektihan alkoi jo useampi viikko sitten. Tässä aloitin ihan sillä, että rupesin purkamaan noita sisusta vähän pois ja että saisi nuo piuhaniput essiin ja sieltä ruvettiin purkamaan ylimääräistä pois kaikki lämmityslaitteiden, valojen ja mitä nyt kaikkea keskuslukitusta ja kaikkea turhaa härpäkettä siinä piuhasarjassa on, niin otettiin niitä pois. Ja tätähän on monta kertaa käynnistelty ja välillä vähän testiajoa ajettu, että kaikki toimii vielä, että ei ole mitään ylimääräistä purettu pois, että välillä on kyllä menty perse-elä puuhun niin sanotusti, että sieltä on jotta
joku väärä piuha lähtenyt ja sitten vähän aikaa etitty, että minkä takia vaikka OPD ei enää toimikaan. Tai nelikon ohjaus ei toiminut yhdessä välissä, mutta kyllä ne sieltä on sitten lopulta löytynyt, kun niitä vähän aikaa on tutkittu ja hutkittu. Eikä oma mittaristokki siirtyy sitten tästä sitten tuohon Hiluxiin, että tässä toimii niin kuin nopeudet, kiekkimittari, lämpömittari toimii edelleen ja moottorihäiriövalot, latauksen merkkivalot, öljynpainevalot. Ja toisesta totta kai sieltä pitää sitten ottaa kaikkea jarrunesteen merkkivalloa ja kaikkea tämmöistä sitten tuohon mittaristoon saa toimimaan Hiluxin sähköistä sitten. Ja tuossa on nyt tommonen väliaikainen sulakerasia nyt tuossa kojanlauvassa, että on päässyt ajelemaan ja testaamaan, että konehuoneesta on hävinnyt oma sulakerasia ja tuolta jalkotilasta myös, että sieltä on aika paljon karsiutunut piuhaa pois. Niin no täällähän tää on, niin tää on vielä selvittelemättä tää, mutta tässä on tää tuulenpesä, mikä näistä piuhoista nyt tuli. Piuhoista tuli, mitä tuolta lähti, ja näitä on varmaan useampi 100 metriä piuhaa tässä, että täällä on kaikki ylimääräiset liittimet, sulakerasiat, molemmat, mitkä alun perin oli, ja siitähän saapi vielä parsittu monta hyvää piuhaa omaan käyttöön, niin ei kaikki ihan pätkiä kumminkaan ole. Ja täältähän on just nämä valojen piuhasarjat hävinnyt pois tuosta nipusta ja kaikki tööttien piuhat ja Apsin boxin piuhat kaikki hävisi. Tässä oli sulakerasia ennen, että ei tänne nyt montaa piuhaa enää jäänyt tähän. Mitä tuoltakin tuli semmonen 2-3 senttiä paksu piuhanippu, niin sinne nyt sieltä jääpi sitten lopulta tulemaan 3 piuhaa, kun tuo virtapiuhokki siirtyy sitten Hiluxista eri kautta kulkemaan. Hiluxin sähkössähän nyt ei ole kauheasti moottoriohjauksessa niin piuhoja olemassa, että siellä on käytännössä se yksi piuha, mikä ohjaa sitä syöttöpumpun solenoidia, että millä se katkaisi sitten polttoaineen syötön tuosta vehkeestä. Mut joo, onhan siinä jonninnäköinen naittaminen sitten, että saadaan ne kumminkin nuo valoja ja noiden kaikkien sähköt sitten toimimaan toisen mittariston kanssa. Ja varmaan tulee monta muutakin kysymysmerkkiä matkan varrella, että saadaan se toimimaan niin kuin halutaan tässä vehkeessä. Ja yksi mielenkiintoinen, mikä tulee, niin Kia Sorenossa on etukarttaanin ulosotto, niin on täällä, en tiedä näkyykö tästä nyt, mutta se on täällä kuskin puolella ja Hiluxissa taas, niin se on apukuskin puolella. Elikkä minun pitäisi tuon perämurikka saada siirrettyä tänne kuskin puolelle. Että semmoista pientä jumppaa tulee siihen, niin, mutta eka nyt viskattaa muuten tekniikka paikalla ja tehdään joku väliaikainen karttani, että käypähän takapotkulla nyt ainakin ekana sitten joskus samassa tulevaisuudessa ajamassa ja selvitellään niitä loppuja taas myöhemmin, mutta seuraava vaihehan tässä olisi nyt piuhat on selvitetty, kaikki on merkattu ja muistiinpanot on tehty jonnin näköistä niistä piuhoista, niin nyt käytännössä tästä ruvetaan sitten karsimaan keulaa vähän auki ja otetaan moottori pois. Niin päästään sitä sitten tutkimaan vähän lähemmin. Semmonen, mutta katsotaan seuraavalla videolla lisää, mitä on saatu aikaan ja
missä on taas parannettava. Jes, eikö morjes?